No niin, ja aloitellaan sitten taas lehdistötilaisuutta täältä Pyynikin palloiluhallilta. Tänään on pelattu korisliigakamppailu Pyrintä vastaan Bisons, ja ottelu on päättynyt Pyrinnön 80-78 voittoon. Bisonsilta meillä on täällä päävalmentaja Juri Heinämäki ja pelaaja Emil Uotila. Aloitetaan Emil susta. Aika tiukka peli tänään, ei kaukana käynyt se viimeinenkään heitto, mutta mitä sä koet, että oli tänään ne avainasiat, minkä takia Pyrintä oli tänään kuitenkin sit sen verran parempi kuin oli? No joo, harmittava tappio, harmittaa aika paljon. Ja ehkä sitten se, mihin se kaatui, niin meillä oli vähän liikaa menetyksiä. Se Pyrinnön paikkapuolustus oli meille vähän liian vaikea nyt tänään. Pyrinnöllä tänään vaan 5 menetystä. Koetko sä, että olisitte voinut tehdä parempaa hommaa puolustuspäässä ja aiheuttaa Pyrinnölle enemmän painetta ja näin saada ahdistettua niitä enemmän pallon kanssa? Joo, koen mun mielestä. Oltais voitu puolustaa paljon kovempaa. Yes. Kiitos Emil. Mä päästään sut tästä. Ja samalla voidaan lähteä jo siirtymään suhun Juri. Hyvin samankaltainen kysymys. Mitä sä koet, että te olisitte voinut tehdä tänään toisella lailla, että voitto olisi saatu kairattua? Alusti äsken tosi hyvin. Me oltais voitu pitää pallosta parempaa huolta ja me oltais voitu pakottaa Pyrintä vaikeimpiin asioihin. Varsinkin ensimmäisellä puoliajalla me oltiin hirveästi kateltiin siinä, kun Pyrintö pääsi juoksemaan omat actioninsa läpi. Ja sitä kautta rullaamaan sitä hyökkäystä. Me ei otettu asioita pois. Mutta kyllä taas toi pallon menetykset ei Pyrintökään tietyllä tavalla paikkapuolustuksessa meitä koville laittanut, mutta me hölmöiltiin aika paljon itse menetyksiä ratkaisi. Me heitettiin, kaikki heittotarkkuudet oli parempia, mutta Pyrintö sai liikaa heittoja meitä vastaan. Mä en juuri suokaan tän enempää täällä tänään pidättele. Kiitos sulle. Kiitos. Ja turvallista kotimatkaa. No niin, ja siirrytään heti seuraavaan. Tänään meillä on Pyrinnön puolesta lehdistötilaisuudessa päävalmentaja Miikka Sopanen ja pelaaja Luther Muhammad. Luther, let's start with you. First home game and first victory of the season. What are you feeling right now? I'm feeling super great now that we won, first and foremost. The fans was really into it. Thank you for all the fans who showed up. And I don't want to look past it, but I'm excited, but I'm looking forward to the next weekend. Can you point out some key things from today's game? What was the fact that what were the key points for your victory today? Some key points is Sekou being down. So we had to come together as a team and step up. And first and foremost, we played extremely hard and together and communicated a lot on defense. And that translated to offense and we got great shots and it helped us get the win. Thank you, Luther. No niin, Miikka, tulihan se sieltä. Kauden avausvoitto. Mitkä on fiilikset? Fiilikset on ihan ok tällä hetkellä. Voittaminen on merkittävästi mukavampaa kuin häviäminen. Mutta Emilin fiilikset on ollut ihan,
ihan tota lattian rajassa, vaikka meillä oli 5 tappioa tuossa putkessa. Et meillä on harjoitussalilla ollut hyvä meininki ja äijät on uskonut tekemiseen, vaikka tulokset on ollut vähän karuja tähän saakka. Ei tämä ollut maailman suurin yllätys. Ja sitten semmoinen klassinen tilanne, että kun yksi tärkein palanen lisää putosi tästä pois, kun Seko ei pystynyt pelaamaan, niin jokainen kasvoi sitten ainakin henkisesti, jos ei fyysisesti, vähän mittaa ja teki vähän enemmän kuin normaalisti. Ja oltiin tosi luja henkisiä, yhteistyöhalusia ja kykyisiä tänään, kaikki usko toisiinsa. Ja sitten meiltä löytyi siitä rotaatiosta, millä tänään pelattiin, niin tarpeeksi kovia äijä, että homma kääntyy. Tänään silmään pistää teillä vaan 5 menetystä koko ottelun aikana. Oliko Bisons tänään vähän oletettua passiivisempi vai oltiinko tänään vaan valmiimpia siihen ja saatiin pidettyä sitä kautta pallosta huolta? Mun mielestä Bisons pelasi tänään monella tapaa ihan odotetusti. Ja se oli tietysti yksi syy, minkä takia me pärjättiin, koska me oltiin valmistauduttu aika hyvin. Mä sanoisin, että suurin syy, miksi oli vähän menetyksiä, oli se, että me jaksettiin tehdä hyviä valintoja ja toteuttaa meidän juttuja. Ennen kaikkea pallottomana oli tarpeeksi laatua tekemisessä, niin ei ollut vaikeisiin tilanteisiin pallon kanssa. Tänään oli vähän jotain erikoispuolustusta, vedettiin pikkusen paikkaa ja muuta. Se on omiaan sotkeen vastustajaa, varsinkin siinä alussa saatiin niin kuin hyvä startti sillä paikalla, mutta kyllähän Bisons löysi lääkkeitä ja pelasi ihan fiksusti sitä vastaan, että se ei suinkaan ollut niin kuin suurin yksittäinen tekijä se, että meillä oli toisenlainen puolustusmuoto. Pakko nostaa hattua Nigel Caesarille, jos nostan tietysti kaikille, mutta Nigel teki ihan uskomattoman duunin. Ja, melkein koko pelin oli siellä kentällä ja siivosi sitä kohdinalustaa molemmissa paissa niin aika semmoiseen suvereeniin tyyliin. Ja viimeisenä kysyn vielä vähän tosta, että tällä hetkellä sairastuvalla on aika paljon pelaajia, mutta onko näin, että sieltä alkaa pikkuhiljaa yksiten tulla pelimiehiä takaisin pelaavaan kokoonpana? Joo, lasaretin ovi jos aukeisi toiseen suuntaan jo hiljalleen, niin menisi hyvin. Mutta näyttää siltä, että nyt voidaan odottaa paluuta. Ei tarvitse odottaa sitä, kuka seuraavaksi siirtyy sairastuvan puolelle, vaan ruvetaan saamaan kavereita sieltä takaisin niin pikkuhiljaa. Meillä näyttää ihan hyvältä kaikista vastoinkäymistä huolimatta. Ja sitten tällaisten vastoinkäymisten jälkeen, jos me ollaan vähän paineessa hitsauduttu yhteen, niin mehän ollaan aika paljon vahvempi jengi, kun me tullaan täysvoimaisiksi riminällä takaisin. Että pitäkää hatusta kiinni. Kiitos Miikka Sopanen.